Oikein loistavaa päivää taas kaikille, se on Jere täällä. Tällä kertaa taas reagointivideota ja tällä kertaa reagoidaan Elkan videoihin ja myös käykää tilaamassa Elkan kanava, koitetaan saada hänelle 100 tilaajaa. Aatelkaa, 100 tilaajaa Elkalle. Mutta mä varoitan sen jutun, että Elkalla ei tullut vähän aikaa videota, niin hän ei ole nyt ollut hirveän aktiivinen, mutta varmaan sitten, kun Elkalla on uusi kone, niin se tekee enemmän sitten varmaan jotain pelivideoita tai mä en tiedä, tekeekö se sitten striimejä tai sitten jotain muuta. Tai jopa vlogeja tai semmoista. Tänään reagoidaan vähän Elkan videoihin. Pidemmittä puheitta, mennään itse aiheeseen. Siellä on minä. Tin, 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 tin. Moro kaikki katsojille, se on Elkka täällä tänään. Hyvää päivää. Taas ja tänään video taas. Tänään on tämmönen video, kun mun mielipide tästä juomasta, tai mun pitää arvioida tää. Mikä kuva tuossa on siinä eden vieressä? Onko se kun eka kerta? Nainen siinä. Sitten katsoin, että mä maistan tästä pienen huikan ja sit mä sanon mun arvion 0-5. No niin. Nyt lähtee. Iso huikka. Okei, posket tuli pyöreäksi. Joo, joten se on tämmönen. Jos huomaatte. Siinä on joku naisen kuva. Mä kävin tänään tämmösen ostaa kaupasta ja nyt niinku maistoin tätä. Mä sanon kyllä tästä, että arvio olisi. Ja hei, jos te luulette, että Elkka on alaikäinen ja se ostaa energiajuomia, niin ei. Elkka on 15, come on, älkää triggeröity. Hän on 15. Jos te ette usko, niin älkää uskoko. Kyllä, 4 tähteä. Se maku on outo ja 4 tähteä. Mut joo, hyvä sitten. Joo, tosi maukasta ainakin, mut mä olisin kyllä laittanut 5 tähteä, mutta 4 riittää mun mielestä. 4 tähteä. Kuitenkin kiitti, kun katsot videon, se oli yksi juttu, Elkka, jos sä katsot tätä. Niin kun sä sanoit, että sä annat 4 tähteä ainoastaan. Sä olisit voinut myös kertoa, että mikä on se niin kuin syy, miksi ei voinut tulla ihan täydet. Koska esimerkiksi, jos mä oon jotain mieltä, esimerkiksi, että Megis on tyyli 3 tai 2/5, ei mun mielestä ole mikään hirveän maukas tai semmonen paras. Niin mä olisin ainakin perustellut ainakin tuosta Megiksestä, että siinä ei ole hirveästi tota makeeta, tai se ei ole niin makeeta. Ja se on silleen aika perus energiajuoman makune. Ja muistakaa, se on mun mielipide. Jos mä kerron tämän mielipiteen, se ei ole teidän mielipide. Teillä saa olla myös oma mielipide, mutta mä saan kertoa myös mun mielipiteen. Ja mä olisin kertonut, että 3/5 ja 2 tähteä ei tullut, tai siis 5 tähteä ei tullut siitä, koska se ei ollut niin maukasta. Mut sanoit jo tässä yhdessä. Mä sanoin tässä, että se on maukasta. Ja sit sä annoit, joku oliko se 4/5. Sä olisit voinut myös perustella, että minkä takia 4/5, eikä 5/5. Mutta en mä kuitenkaan silleen oo silleen, että huono video, koska et sanonut, että minkä takia. Vaan mun mielestä oli ihan hyvä video. Ja sä sanoit, sä olit myös sanonut, että miksi tohon ei oo tullut tykkäyksiä. Varmaan tän takia, koska sä et oo laittanut tohon niinku silleen, että voi tykätä, mutta mä laitoin kuitenkin tykkäyksen tohon. Mut sä et oo silleen laittanut siihen, että siihen näkyy, että paljon siinä on tykkäyksiä. Niin tossa ei oo hirveesti. Tossa videossa kerrotaan siitä, miksi mä en osaa puhua. Tossa videossa kerrotaan siitä, kun Elkka ei pysty tehdä tällä hetkellä hirveesti pelivideoita. Ja syy on siihen, että Elkalla on läppäri, joka ei ole tarkoitettu peleihin, ja hänellä ei ole hirveän nopea netti.
Ja nyt hän aikoo hommata jossain vaiheessa pelikoneen, ja mä en ole varma mikä pelikone. Ja mä en ole varma, että säästääkö Elkka nyt siihen, tai ostaako se vielä ennen sitä jotain. Mutta siitä se kertoo, että se aikoo hommaa jonkun pelikoneen ja kertoo, että minkä takia se ei voi pelaa. Moro kaikille katsojille sinne. Elkka täällä. Arvaa, mistä voi huomaa, että kukaan ei editoinut ton video. Se on aina se, kun mä zoomaan. Mä zoomaan aina joidenkin naamoja, kun ne aloittaa videon. Esimerkiksi jos mä aloitan videon, mutta tätä mä en ole kyllä editoinut, mutta jos mä aloitan yleensä videon, niin mä aina zoomaan jotenkin naamoja silleen. Ja se on mun mielestä ärsyttävää välillä, kun mä leikkaan jotenkin kohti, niin kuuluu semmoinen tsk, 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 niin kuin tässäkin alussa kuuluu. Moro kaikille katsojille sinne. Elkka täällä ja täällä on... Kuuluu liikaa tämmönen tsk, tsk, tsk. Jos muuta hyvä, jos se ei olisi. Semmosta ääntä. Whisper-haaste. Eli semmonen, että mun pitää niinku laittaa musa kovalle ja sitten mun pitää arvaa, mitä Jere sanoo mulle. Ja sillä niinku aloitetaan. Juh. Ja sitten sen jälkeen... Sitten sen jälkeen joo, mä arvaan, mitä Elkka sanoo. Nytten, tää tekeminen. No niin. Minä olen Jere. Pinaattikeitto. Minä olen Jere. Minä olen Jere. Mä sanon tossa, jos se kuuluu liian hiljaa. Minä olen Elkka. Mikä toi äsken oli toi edelleen pinaattikeitto? Minä olen Jere. Oikein. Olen suomalainen. Pälä, pälä. Olen suomalainen. Olen ruotsalainen. Olen suomalainen. Olen suosi. Olen suomalainen. Olen suomalainen. Oikein. Okei, nyt vaihdetaan, että mun pitää sanoa jotain ja hänen pitää. Sä voit laittaa ihan itse musan. No niin. Olen Elkka. Mitä mä en arvannut olen tota? Olen Hella. Mitä? Mitä kuuluu? Sano vielä kerran. Minä olen poika. Mitä mä en tiedä minä tota? Olen Elkka. Olen Elkka. Oikein. Yes! Yes! Olin, että se oli minä olen Elkka, mutta piti sanoa olen Elkka. No niin, toinen. Joo, toi lopetti kesken toi kuvaaminen, eli... Ja tuota tausta piti. Vastaus oli, moro olen Elkka, eikö niin? Niin, juuri. Ja mä en vaan... Mä oon itekin editoinut tän, niin... Otetaan vielä yhden takia se on vähän tommonen... Koko ajan leikkaa. Minä en ole täällä. Minä olen täällä. Ei. Minä en ole täällä. Minä en ole täällä. Miten tietää? Mitä voi tietää? Oikeus, Elkka on liian hyvä tässä. Täysillä, että oikeus, mä en kuulu mitä se sanoo, vaan mä oikeus arvasin jotenkin. Niin, uskokaa pois. Niin, tää ei ole mikään cheattaamishaaste, come on. Vielä sun vuoro. Moikkelis, koikkelis. Moikka. Moikkelis, koikkelis. Moikka. Moi, olen Elkka. Tää oli vaikea. Moikkelis, koikkelis. Olen täällä. Moikkelis, koikkelis. Moi Elisa, olen Elkka. Mitä? Moikkelis, Elisa. Koikkelis. Elisa sauna lähti kriisiin. Olen Elisa. Ota pois. Vastaus oli moikkelis, koikkelis. Moikkelis, koikkelis. Joten ja hirmeli hoi! Tai haluatko sä vielä viimeisen kerrata, mitä me tehdään nyt? Annetaan nyt Elkka voittaa, että mä nöyrytän. Hei, miksi Elkka ei tehnyt tossa kohdassa? Mä muistan sen, kun se Elkka... Tiedättekö te Elkka roustaa video? Kun toi Verpanen teki sille tälleen siitä. Elias oli sille, haista vittu.
Ja sit siinä tuli se ou. Mä yritin tos kohdassa tehdä sitä, että Elias tekis uudestaan. Ole. Näettekö tossa? Tää tässä näin. Haluatko sä vielä viimeisen kerrotaan mitä me... Okei, tuo on vähän lapsellista. Mä oon koko ajan jotain STP-juttuja. Sitten me lopetetaan tuo video. Mun mielestä oli tosi hyvä video. Mä en oo muuten pitkään aikaa, tästä on kuukausi, kun mä tein Elkan kanssa ton video. Joskus voisi tehdä myös Elkan kanssa jonkun seuraavan haasteen, vaikka mun kanavalle tai sitten Elkan kanavalle. Mä en oo hirveästi Elkan kanssa oo tehnyt videota, koska Elkalla on hirveästi ollut menoa. Sitten välillä se on ollut muiden kavereiden kanssa ja välillä se silloin on ollut niinku silleen, että sen on pitänyt mennä kotiin silleen, että sen on pitänyt tehdä jotain. Että sille ei ollut hirveästi aikaa, mutta mä varmaan lopetan tämän videon tähän, koska ei kukaan jaksa katsoa hirveän pitkää videota. Elikkä kiitos kaikille, jotka katsoo. Tilatkaa Elkan kanava ja mun kanava ja tykkää tästä videosta, jos pidit. Lähetä kommentti alas, jos on kysyttävää tai muuta kerrottavaa. Ja tilaa kanava, jos et... Miksi mä sanoin ton jo? Mutta kun olette tilannut mun kanavan, niin muistakaa painaa myös kellonappia, niin teille tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Elikkä jos se näyttää täältä, toi niin kun kellonappi, niin silloin se näyttää, että on ilmoitukset päällä ja silleen. Ja Elkka, milloin tulee seuraava video? Siitä on 2 viikkoa, kun sä teit. Mut ei siinä ole hirveä väliä. Hirveästi väliä, mutta kuitenkin. Se on mun puolesta. Eipä hei. Okei, ei mitään jallusta. Eli okei.